Mulla on siis tämmönen juttu, että mä oon aina halunnut olla lentoemäntä. Mä en tiedä, se on vähän paradoksi sen takia, koska mua pelottaa lentäminen ihan kauheasti. Mutta jotenkin vaan, aina kun mä menen koneeseen, niin se tunne valtaa mut pelko. Mutta nyt mä kerrankin saan olla lentoemo, ja tää on musta ihanaa. Ja nämä vaatteet on mun mielestä just sellaiset, mihin mä oon aina halunnut pukeutua. Ja mä oon päättänyt, että vaikka mä en pääsekään sinne koneeseen ja maailmaa vallottamaan, niin mä voin tehdä sen täällä ja nyt. Mutta oikeastaan tää oli vaan tämmöstä lätinää, että me saadaan kaikki kondikseen. Moikka! Lisää kahvia. Ei kiitos. Lisää kahvia. Ei kiitos. Lisää kahvia. Kiitos. Mitä? Kato itse. Hyvät matkustajat, koneen ohjaamossa on pieni sairastapaus. Onko koneessa sattumalta lääkäriä? Löytyykö lääkäriä? Ei siellä oo. Onko kukaan sairaanhoitaja? Löytyykö sairaanhoitaja? Minun siskoni on sairaanhoitaja. Hyvä. Missä hän istuu? Niin ei hän täällä ole. Miksi sitten kutsuitte minut? Hän tuolla kuulutti, että onko kukaan sairaanhoitaja, minun siskoni on. Ei oo! Saatana! Onko koneessa mahdollisesti lähihoitajaa tai ambulanssikuskia? Herra, oletteko te ambulanssikuski? Ei, mä olen lähetti, mutta mä ajan päivittäin sellaista ambulanssin kokoista autoa, että enköhän mä sen liikkeelle saa. Näyttäkää, missä se auto on. Joo, anna olla. Me kuollaan! Hyvät matkustajat, ei ole syytä paniikkiin, mutta korostan, tilanne on melko vakava. Kysyn nyt viimeisen kerran, onko koneessa ketään lääkintätaitoista henkilöä? Minä olen lääkäri. Olen lääkäri. Loistavaa, tulkaa heti. Lentäjä on lähes tajuton. En voi. Olen toimintakiellossa. No kyllähän vala velvoittaa teidät. Hei, olen edelleen valelääkäri. Mutta kyllähän te... Pakkohan teidän, mutta kuinka... Se on hyvä näin. Anteeksi. Mä voisin yrittää auttaa. Osaatteko te elvyttää? Voi olla. Mä olen näyttelijä. Elvytin kerran vastanäyttelijäni erään elokuvan kohtauksessa. Tulkaa heti auttamaan. Minä tulen mukaan. Oletteko te hänen vastanäyttelijänsä? Ei, olen konsultti. Menen vain tehostamaan hänen työntekoaan. Valvontahommia. Vai näyttelijä, se on hieno ammatti. 200 jouleja! Lataa! Irti! Ei. 400 jouleja! Lataa! Irti! Auttako se? Ei, oikeastaan päinvastoin. Lentäjä meni kokonaan tajuttomaksi. Parasta samppania kaikille! Minä tarjoan! Minä taidan olla meidän viimeinen toivo. Kuka te olette? Minä olen runoilija. Runoilija. Se nyt on viimeinen ammatti, jota tässä tarvitaan. Älkää vähätelkö. Minä olen tehnyt paljon keikkaa sairaaloissa, lausunut runoja ja ainakin ne vanhukset sanoivat, että minusta oli kovasti iloa. Taideterapia. Sillä voi olla uskomattomat vaikutukset. Tiedä, vaikka toimisi nytkin. Tässä on minun esikoisteokseni. Kastelimme heitä vienosti pesuvedellä. Kokeillaanpa tätä. Kuuluuko sinne kabiiniin? Kuuluu! Sekava alakulo typerryttää suudelmamme. Kavala maailma katselee rimpuiluamme etäämällä. Se nauraa meille. Ha. Tai ainakin hymyilee, kutoen omaa katkeran suloista verkkoaan. No älkää viitsikö tee mitään mainstreamia. No toimiko? Ei! Harmi, yleensä se on toiminut. Pitäisikö vaihtaa runoilijaa Saarikoskea Rimmistä, Harry Salmenniemeä kenties? Kuka se on? Se ettekö te tiedä Harry Salmenniemeä? Ei. Sivistäkää itteenne moukat. Ihan sama. Mä rupeen ryppäämään. Voitteko te auttaa?
osaatteko te elvyttää? En osaa valitettavasti. Sitten me tuhoudumme. Mutta mä osaan lentää tätä konetta. Mä olen lentäjä. Miksi te ette heti sanonut? Ei täällä ole kysytty lentäjää. Sitä paitsi juttu on niin, että mä olen ylityökiellossa. Mä en saa tehdä mitään, mä saisin rikkurin maineen. Mä lupaan, ettei kantele. Onks varma kans? Voinko mä luottaa siihen, että kukaan ei kantele? Olkoon. Yes! Kohta laskeudutaan. Taiteilija, tulkaahan paikalle. I bring this baby down. Ei musta tullutkaan legendaa. Arvoisat matkustajat, täällä puhuu kapteeni Pikkarainen. Olemme laskeutuneet Helsinki-Vantaan lentokentälle. Sää on kirkas +2 astetta ja minä en sitten lentänyt tätä konetta. On se uskomaton.